Katot, ettei ainakaan tuu selkää. Pyöri vaan, pyöri vaan. Katot, ettei tuu selkää, selkää mattoo. Oi hyvä, pyöri vaan. Nyt palautat sieltä, palautat sieltä. Liiku vaan, jatka vaan liike. Just, jatka tuo arenny. Kilpparin kautta, kilpparin kautta. Joo joo, joo joo. Ja nyt hyvä palautus vaan underhookki kädellä. Nyt underhookki kädellä. Sulje, just, hyvä. Nyt on heti swimmin paikka suoraan. Pidä vaan se alhaalla justiin, pidä se alhaalla just. Siinä on swimmin paikka, on käsilukkoa, rinkeliä, kaikkeen. Arttu, se nousee hyvin aloin ylöspäin, varovaan. Tuo hyvän näköistä renny. Kädet on tosi suorana kaverilla. Voit myös hyökkää sinne jalkoihin. Kädet on tosi suorana. Arttu, 4.30 jäljellä. Pidät vaan sieltä. No, hyvä renny. Just, just. Ravistele. Sähkötaari. Renny kakkosen on perässä. Aika hyvin se käsi nyt siihen väliin, niin voisi lähteä perustamaan. Edelleen on kaikki. Kokeile vaan, kokeile. Nyt on rinkeli paikka. Rinkeli, rinkeli, nyt on sun juttu. Joo joo, joo joo. Mitä hätää, varat käsi. Hakee oma plahtaa todennäköisesti. Varaa se kädenkaan. Mä nyt rennyt hyvin se, niin vaan rakennat se rauhassa. Heti kun Arttu saa hakea jotain käsille tai... Toiseen suuntaan kulma. Ei tuu siitä se. Aika on renny hyvin. Se on hyvä paikka, pidä ton. Renny vähän oikea käsi kaulukseen ja vasemmalla alat sinne kulmaan. Vasemmalla kädellä alat kulmaan, niin sä pääset sinne hyvin. Puukaato, puukaato sviippi, puukaato sviippi. Tuleeko mieleen? Kolmesta Arttu joustoa vähän. Nyt on liikaa pystys. Hyvä, just noin. Pelaa vaan. Purkaa. Joo. Ja nyt kunnolla kiristä kirissä. Pidät sä vaan. Sä sieltä sääriluskiin. Noin. Suuremmaksi Arttu. Mutta pisteet ensi. Se jää muuten siihen. Jää siihen. Kippa. Pidät siinä, nyt rauhoitat siihen ja sit haet siitä. Sä voit hyökkää siihen toiseen käteen myös. Pysyt päällä. 2-2 Arttu, 2-30 jäljellä. Edu johto renny. Tilanne on Arttu tasan. 2-30 jäljellä. Edu johto renny. Selkää. Selkärannat tuot tilanne. Nyt itse ylös. Hyvä Arttu, päälle just noin ja rupee heti purkaa. Älä jää siihen jätkipäin. Kurista siihen, kurista vaan, se jää. Jatka vaan. Ja nyt, just. Rakenna, kakkonen jäljellä. Arttu 4-2 minuuttia. Mistä saa pisteet, kun lähtee mautista? Se ei mikään kiire, se on 2 minuuttia aikaa. Arttu, sun pisteet perustiin. 2-2, minuutti 4-5 jäljellä. Kulma, vasen käsi halaa sinne jalkaan. Kaveri on etu. Siellä on 1-1. Ylemmän, edun perä. Renny, vasen käsi halaa. Vasemmalla halaa. Selkää suoremmaksi, älä anna sitä. Selkää suoremmaksi, nosta selkää yhtiin. Vasen käsi halaa. Ei tule, just noin. Painat siitä. Joo. Ja palautus. Palauta, kilpparin kautta! Kilpparin kautta, renny! Mä hakee huukkeja! Kilpparin vaan! Renny, kilpparin ja sieltä palata!
Aika on renny. Arttu 5-2 minuutti 7 jäljellä. Nyt rupeat näyttää vähän mitä homma hoidetaan. Mikä nyt on?